Hyvää päivää. Nyt olisi tässä uutuusmonsteri, joku Energi. Ultra Strawberry Dreams. Tämä pitäisi olla joku mansikanmakun energiajuoma. Tämä maksoi 2,99 € tuolla Päivärannan sittarilla. Ja tähän on sokeriton juoma kanssa. Otetaanpa sitten tuoksutesti ja makua sen jälkeen. Tää on näköjään vähän vaaleanpunaista. No tuoksussa vähän tulee tuo mansikan aromi. Jotenkin vähän semmonen mansikkakaakku tai joku. En tiedä, mutta sitten makua. Oho! Aika makea mansikka. Ollaanko sen sokeriton? Joo, tämähän on hyvä juoma. Joo. Hyvä on tuo mansikamma, kun on oikein semmonen raikas. Viisi kautta viisi on tämä strawberry, ultra strawberry dreams. Tuossa lukee jotain ihme kieltä, en tiedä mikä tuo. No vitsi, tuo aurinko vähän paistaa, mutta kai tuosta ei ole tänne näkyy. Onko tuo? Ehkä voisi olla turkin kieltä tai jotain. En tiedä mitään kieltä. Turkki tai puola. Turkki tai tuola. Mutta palatakseni tähän juomaan, niin on kyllä todella hyvä tuo mansikamma, kun ei mikään tunkkainen. Makeutus on vaan semmonen ihan raikkaan makuinen. Tosiaan iso suositus tälle. Ja joo, palaan taas seuraavalla videolla.